olisi tuollaisen 22-tuumaisen Akerin fiksaus. Ja siinä on luultavasti vikaa tuossa, hetkoinen, pistäisi tuota kone päälle virran syötössä, koska varmaan on mennyt noin elkot, konkat paskaksi. Kuva näkyy ja kuva katoo. Ja tuolla on toinen näyttö, mikä on kanssa kiinni näkyy, että kyllä se kuva tulee koneelta. Sitten mennään BIOSiin. Ja taas tuli kuva. Eli aina kun vaihtuu niin kuin joku resoluutio tai niin kuin monitorin tila, niin se väläyttää kuvaansa. Ja sama juttu, jos täältä ottaa virrat pois ja laittaa takas, niin tulee logo ja hetkeksi piirtyy kuva. Sitten se menee. Eli varmaan siellä on mennyt niin konkat lyytit paskaksi. Eli semmonen hieno. No, ne ei mitään maksa, täytyy varmaan pistää vaihtaa. Itse asiassa tuossa saattaisi olla vielä 3 vuoden valmistajan takuu tossa, mutta mä oon kuullut vähän semmosia juttuja Akerihuollosta, että on pelkkää paskaa. Ja sitä paitsi vittua, kun siihen ottaa toista samanlaista, joka kestää saatana 2 vuotta, niin samaa paskaa hän siihen pistää. Joka mä mieluummin laitan siihen omat. Mä en tämmöstä harjoitetta. Joo, en tiedäkään kyllä enää mitä tosta pitäisi sanoa, että laittaa virrat päälle. Tulee logo. Näkyy desktoppi. Ja sit tuolla kun oli tommonen, laitetaan taas hetkeksi. Tuolla kun on tommonen kuva, niin kun se sammuu, niin tarkasti kun katsoo, niin siinä näkyy tommoset valkoiset reunat, eli se näköjään sammuttaa tuon katodin, ton taustavalon tuolta jostain syystä. Eli siinä pysyy 2 sekuntia elämää ja sit tuo taustavalo vaan sammuu. En kyllä tiedä mitä tosta pitäisi. Menisikö se pelkällä konkkavaihdella vai onko siinä jotain muutakin? Taustavalo kyllä sinänsä niinku, kyllähän toi toimii toi katodi, että joo. Nyt kyllä menee pään raapimiseksi.